kovaa vauhtia menossa Lutakkoon rallivarikkoalueelle ralliautoja kattelemaan. Lauantai-päivä, omat treenit tehtynä, niin voi vähän ralliakin katella. Kuuntelin tässä tota ralliradiota vielä samalla, mutta pieni rallivideo tulossa seuraavaksi. Tietysti kun kelit ihan vähän jo viilentynyt, parikymmentä enää vaan. On tota vettäkin sadellut tuossa tota viime päivinä, elokuun vaihtunut. Viime aikojen harrastus on tää kahvilla käynti huoltoasemilla. Nyt on tota Essolla, eikö Shellillä. Tuli hankittua toi etukorttikin, niin jotakin bonuksia täältäkin pystyy keräämään. Mutta täältä kahvit vielä ennen kuin menee tonne ralliparkkialueelle. Kello on 13.40. Täällä keskisuomalaisen mutussa kuskit menee Lutakkoon huoltotauolle, eli siellä pitäisi autot olla. Toisaalta tässä tätä VRC2-luokan tilannetta tuossa kerrottu, mutta autoja pitäisi olla kuitenkin alle rovan perän taitaa johtaa. Lippuja on laitettu esille. Melko paljon porukkaa liikkeellä. Matkakeskuksen tästä kohdalta menen tonne varikkoalueelle. En pääsi sisälle. Täällä ennenkin on tuotella Lutakon aukiolla. Ainakin kun on Finlandian maratoni, niin ainakin silloin. Täällä on tota vähän muutakin nähtävää kuin ralliautoja. Mikäs tää on, joku vanha Sylvin BMW, Sylvin Kekkosen auto. Pelataan noita pelejä näköjään. Tuossa tota ralliauto tulee varikolle. Oliko Teemu Suninen toi? Ei äsken vai sitä edeltävä auto. Siinä on Toyotan talli, mutta ei ole ihmisiä, kun se on joku challenge program, eli onko näitä nuoria tavoitteena nostaa kanssa hyviksi
varsinaiset kovat, taitaa tulla ulkona olla rovan perät ja uitten tallit. Mennään sinne sitten seuraavaksi. Täälläkin on Toyota Katso Spain. En tunne niin hyvin kuskea, kuka espanjalainen olisi. Tää ei ole VRC2-sarja, kun on se joo. Gisolanos kuskina. Mennään sinne ulos tosiaan seuraavaksi. Tässä on mielenkiintoinen rallisimulaattori. Kympillä pääsis tommoseen simulaattoriin. Tarjoaa henkeä saapaavan kokemuksen. Kartanlukijan paikalta, niin siinä ainakin luvataan. Keikkuu ainakin. Skoda-talli tarjoaisi ilmaiset slashit, mutta jono on tuon mittainen, en taida kyllä odotella. Utakon auki jo. Täällähän maratonia. No, syyskuulla seuraavan kerran puolentoista kuukauden päästä. Mulla on paikalla myös rallit. Vähän isompi tapahtuma toki on. Jyväskylän suurajothan ei ole enää nesteralli eikä suurajot varsinkaan, vaan sektoralli. En tiedä mikä tää sekto on, joku firma kuitenkin, mutta sillä nimellä tunnetaan sektoralli Finland. Nyt on suurin talli, Toyota Katso Racing. Yleisöäkin sitten sen mukaan. Hyvä ajankohta olla täällä varikkoalueella kattelemassa. Nortti tuolla ja Jyväsjärvi. Vähän muuttunut tää alue. Enempi ehkä näitä talleja. Nyt se on sisätiloissa ja ulkona. Täällä on tää Jyväskylän maamerkki niin sanotusti. Jyväskylä. Toki on uusi tommonen esiintymislaava, palkitsemislaava. Sinun rajuutes kerran mun peitteen tyydyn vähempään. Kyydellistä on tyynynitä, märkä kestämättä. Tuohon varmaan sitten huomenna tuon Kalle Rovanperä nousemassa. En oo hirveen tarkkaan, en oo seurannut tilanne, mutta tilanne toivottavasti. Ymmärrästä vähän niin helikopterilento, 120. Kaukana lukee ehkä voittaja Kalle Rovanperän nimi. Parvekkeelta on kyllä hyvät näkymät ralli ja myös Finlandia maratonille. Omalta parvekkeelta, jos tuossa asuisi. Otan tuon mun manageroititiimiin tuon. Me lähdetään pyörin teatterin festareita, kun roikkuu, saa rahaa. Tänne paviljongin eteen hyvä päätellä päivän rallivideo. Teetään tässä aikalla saman tien ja näin poispäin. Muuten hyvät päivän jatkot tämän katsojille. Tervetuloa tiimi sieltä, sun vuoro.